kaikki fanit, tulkaa kuulolla, hei, tullaan tänään vetää unohtumaton keikka Osmos Kosmoksessa. Sitä ennen mennään vähän kattoo, että millaisia tunnelmia tuolla meidän treenikämpillä on. No, Teno, mitkä odotukset illan keikka? Hyvät odotukset, odotellaan vähän kelloa ja vähän pannuja sinne paikalle. No niin, no niin. Ja sitten meidän oma Arttu Viskari. Millaiset fiilikset? Sanotaanko näin, että jos ei lato ole täynnä, ei soi. No niin. My first music video. Feeling good, you know? Good, good. Yeah, good day. Yeah, yeah. A little nervous, but that's okay. Never done this shit before, but it's gonna be good. Yeah. Good. Yeah. Ei muuta kuin toivottavasti saadaan mökki täyteen ja pidetään hyvää ilta. Näillä mennään. Ketterä oma house band lähti kiertueelle. Mitkä fiilikset äijät? Fucking dope. Rock and roll, baby. Rock and roll. Ihan fiilikset. Lähdään vetää se loto täyteen.